No niin, ja tämä on BF4 ja Operation Locker, en tiedä miksi Operation Locker, ja mä pelaan sitä aina, kun mä pelaan BF4:sta. Mutta mulla on koe vittu kokeesta, ja mä olin ainut servu, josta mä löysin. Se oli lähestään. Mulla on supportti, mä haluun supportilla vähän lisää. Saan mortarit, mä saan mortarkiliä, saan AKM auki. Operation Locker, no se on vähän metron tyyppinen, ihan hyvä kartta, jos sulla menee hyvin, jos sulla sattuu se päivä, että sulla menee. Jos sulla tulee huono päivä, niin sit sä kuolet vittu 24-7. Sit kuolet tuoja. Mitä siellä on se vitun morto? Jep, morta. Voisivat tehdä tässä kartassa vaan kokonaan siis. Mä haluan yhden mortarilla tapahtua se asia. Mortarilla... Radio deploy. Ei vitsi. Niin kun mäkin yhden erän veetin kokonaan kämpimällä L85A2, se on tossa rakennuksessa. Se tuhottiin tässä portaissa. Ja ampuen tonne. Ei mitään mahdollisuutta päästä. Tää osuu minä saada siihen. Mutta toivois, että pääsis läpi, että pääsisin kiertämään. BF4 tuli patch ihan ok. Second assault was pian. Okei, mä näin jonkun jalat, mutta mä en sano minkälaista. Sattuis nyt jotain. Niin... Sitten... Mä oon pelannut aika vähän BF4:sta. Jos halutaan, niin mä voisin tehdä... läpipelailusarjan Assassin's Creed 4:sta, jota mä sain sitten näytönohjelman mukana. Koska... Sitten lähinnä varmaan Asse ja Daisy on tulossa standalonia. Arma 2 on mun mielestä edelleen ehkä paras ampumapeli, mikä mulla on. Siis niin, mutta... Okei, Wasteland oli ihan ok, mutta nyt jokisen väitte... osoittautuu todeksi, ja ehdoton ykkönen on Asse tai Akre. Ja siis mikään muu ei niinku sellaista... Se on vaan niin hauska, mähän latasin yhden Akre-videon tässä viikolla maanantaina. Niin siis voi näyttää tylsältä, mä en sano siinä melkein, mitä mä mietinkin. Pitäisikö mun puhua vai olla vaan hiljaa? Ja mä olin sit hiljaa. En mä tiedä, mitä mä voisin nyt sen sanoa. Ehkä mä voisin kommentoida tulevissa asevideoissa, videoissa, mutta se on vaan jotain sen verran erilaista, että se on niin hauskaa. Se tuo niinku semmosen, vaikka se on noita ihan tietokoneohjaamia, mutta se tuo siihen niinku miltä niinku sotapeliltä hauskaa. Minkälaista se on? Siis se on niinku varmaan realistinen sotaa, mitä mä oon koskaan pelannut. Wasteland on hauskaa, silloin tähän on, sitäkin on pelannut jo liikaa. Standalone on vähän laki. Ei ihan toimi esimerkiksi, mä oon menettänyt jo 2 kertaa ammosin Blitzin takia. Se on hauskaa. Ja
kyllä sitäkin varmaan pelaan ja siitä videoita teen. Islandia, mä en tiedä, jos mä joudun pelaamaan sitä kavereiden kanssa. Nyt ehkä tämmöinen toki. Jos pelataan, niin Wargamea tulee. Sillä Wargame on minusta ehdottomasti paras peli, jota on koskaan. Mä en osaa nyt sanoa, että Island Battle vai normaa European Escalation on erilaisia pelejä, mutta ne on vaan niin hyviä. Mä tykkään siitä, miten mä joutun ajattelemaan siinä, että pärjään. Joutuu jokaista siirtoa joutuu ajattelemaan, mihin menee. On jotain, mitä mikään muu peli ei pysty. Semmoista ajattelun määrää mikään muu peli ei pysty tarjoamaan. Nyt tästä tuli XM25 Airbrush Killstreakki näköjään. Pitkä sellainen. No vaan kato, kun se näkyy laukaus. Ammusboksi loppu. Tuli mun kaveriksi. Niin, Wargame Harald Battle. Varsinkin Euroopan Escalationissa se oli semmoista ajattelua. Huomioida monta minuuttia eteenpäin siirrot. Jokainen yksikkö on tärkeä. Jos mä menetän jonkun Thunderboltin, niin se on jo niin paljon pisteitä viholliselle, että niin suuri tappio mulla, että paljonko yksiköitä, paljonko jalkaväkeä mun kannattaa tuhlata jonkun kylän valtaamiseen. Ja sain high quality target eliminated. Aa. Merkatkaa nyt, on mennyt aika paljon. Mulla on 12 killstreak. Sain 26 killstreak ennätyksiä. Mikä tonne pääs läpi? Mä pääsin. Mene. Väliaikaisesti ainakin pääsin. Taas yks tommonen tappo. Tää on huono nukko sihille tää granaatit, koska ne tulee tuolta, mutta tää on keskellä. Ja granaatit lentää aina tänne. Tästä hyvän paikalla tästä keskellä, mutta tästä ammuksena se on huono. Tarkistin vaan selusta. Tässä ne kuolemaan. Ne ei menetä käsi. Ihan hyvin. Mä ajattelin, että se sivusta romahtaisi. Sitten mä en vittu kuolema. 16 varmaan on suurin tappo. Väärän kysymyksen tästä. Se olisi Artworstin parhaan tappo. Se oli sen aika juttu. Mä menen kohta ne alas. Suppression kill assist. Flairit on nyt aivan liian. Tehottomuus. Tästä ammuksia.
Mäkin voisin ottaa. Mä ammun aina muutama laukaus, koska mä saan tietää, onko se ketään. Sitähän on Art First, eli tää vahingoittaa nurkan taakse, niin mä... Missä mä olisin ollut tosta enemmän? Mä ammun aina muutaman, niin sitten mä katon, jos se tekee damagea. Mä ammun yhdessä. Se olisi huomaa. Noin mä katos noin. Sitten sain yhden. Siinä on semmonen juttu, mikä tuhoaa räjähteitä. No. Mun takana ei. Tää saattaa ihan just pahantaa. Ja me voitetaan. Mä en siis tappanu arvoista, kun arvoista. Noin. Se oli semmonen.